kaveritoiminta on auttanut ja ollaan saatu siitä paljon hyvää, on rikastuttanut meidän elämää. Tärkeintä on se, että meillä on luotettava ja turvallinen aikuinen, joka viettää Santerin kanssa aikaa. Joku, jonka voi vaikka viestitelläkin vapaa-ajalla vaan olla. Meidän vapaaehtoisesti tekee erityisen se, että meillä on aika samanlainen arvomaailma ja myöskin, että hän on luotettava ja turvallinen ja he keksivät yhdessä paljon tekemistä ja mun mielestä on tosi hienoa, että on lähtenyt tämmöiseen vapaaehtoistoimintaan mukaan, että hän on kyllä kimpale kultaa ja on myöskin tullut tavallaan osa meidän perhettä ja että on kyllä meille tosi tärkeä. Halutaan kiittää vapaaehtoista siitä, että on meidän kanssa ja etenkin Santerin kanssa viettänyt aikaa ja keksineet yhdessä kaikkea kivaa tekemistä, että eihän se muuta tarvitse kuin sitä läsnäolemista ja sitä kuuntelemisen taitoja. Ja Santerilla on myös joku kaveri, jonka kanssa jakaa ajatuksia ja jonka kanssa pystyy viestittelemään. Kiitos vapaaehtoiselle!